Moi Toni ja tervetuloa Pallo-TV:lle. Moi moi ja kiitos. Toimit HJK:n kakkosvalmentajana tai toisena valmentajana. Minkälainen työjako teillä on päävalmentaja Koskelan kanssa? No meillähän on yhteistä historiaa, että mähän on joskus ollut Koskelan valmentaja ja ehkä semmoinen sitten vähän tietyllä tavalla toimin aika paljon tässä taktisella puolella niin kuin neuvonantana ja se on se taktinen puoli, se ehkä se mun niin kuin, se osa-alue, missä mä sitten tässä on tukena ja tietysti aika pitkään tässä ollut, niin myöskin pelaajille ehkä mä oon semmoinen vähän jonkinlainen kummisetä tästä taustalla, että omaa kokemusta näistä tietysti paljon keskustellaan semmoinen rooli, että meillä on muitakin tässä valmennustiimissä aika paljon nuoria valmentajia, jotka sitä aika paljon enemmän aikaan kentällä kuin mitä mä oon tässä nykyisessä roolissa. Joo. HJK ilmoitti pelaajabudjetiksi 2 miljoonaa euroa tällä kaudella, mikä on puolet enemmän kuin esimerkiksi pahimmalla kilpailijalla KuPSilla tällä hetkellä ja kolmikertainen verrattuna moneen muuhun. Onko se teidän mielestä näyttänyt kentällä nyt siltä? No, edelleen mestaruudesta pelataan ja ollaan menossa Euroopassa. On hyvä, että olisi mennyt lohkovaiheeseen, niin en mä tiedä, miten se pitäisi näkyä. Että me pelataan tässä joka kolmas päivä on pelejä, että pitää olla pelaajia. Ja toistaiseksi ollaan ihan hyvässä vauhdissa meidän tavoitteiden suhteen. Että on ollut parempia pelejä ja huonompia pelejä, mutta ei meillä mitään. Toistaiseksi kaikki on vielä hommissa käsissä. Miten sä itse kuvailisit teidän veikkausliigakauttanne tähän mennessä? Ei se nyt tietysti mikään, ei tietenkään voi sanoa, että se nyt olisi mitenkään nappiin mennyt, mutta edelleen pelataan mestaruudesta ja sitten loppujen lopuksi tämä on tulosurheilu, niin katsotaan sitten syksyn päätteeksi, että missä ollaan, mutta että kaikki on vielä mahdollista, niin silloin turha niin ruveta kesken kauden tässä ruveta mitään sen enempää vielä tekemään mitään tilinpäätöksiä, mutta ollaan edelleen vahvasti mukana mestaruustaistossa ja Euroopassa hyvissä asemissa. Puolustuspelinä on tilastojen valossa aika hyvällä mallilla. Hyökkäyspelaaminen on jättänyt vähän toivomisen varaa, ainakin jos suhteuttaa teidän rosteriinne. Mistä te arvelette tuon hyökkäyspelaamisen jonkunlaisen tahmeuden johtuneen? On tietysti tilastot aina tilastoja, mutta kyllä tilastojenkin valossa niin meidän olisi pitänyt aika paljon enemmän pelejä voittaa. Jos nyt tänäänkin miettii, niin meillä oli ihan niin kuin 3-0 läpi ja muuta, että 1-0 johtotilanteessa. Että tietysti pelit on, jos ei niitä, että meillä on aika useasti oltu johtoasemassa, sit kun me ei olla niin kuin tavallaan katkaistu vastustaja selkeä, niin sitten tämmöistä voi tapahtua, niin kuin tänäänkin tapahtui täällä Oulussa, että pelin lopussa sitten tulee tuommoinen häslinkin maali loppuun ja menetetään 2 pistettä. Että se on vaan silloin se armotonta, että pitää tehdä silloin, kun ne paikat on. Ja ei ole oltu riittävän niin kuin kylmäpäisiä ja viimeistelty, että ei ole vielä niin kuin kukaan noussut semmoiseksi niin tappavan varmaksi viimeisteleksi. Yleensä tämmöiset mestaruusjoukkueet ja muut, niin siellä nousee niin kuin maalintekijät. Meilläkin on paras maalintekijä aika monta tehnyt pilkuista, että sitten meillä on niitä ollut. Että aika polemalaisen vastustajan päässä painetta saatu aikaan, mutta ei olla oltu riittävän kliinisiä, että kyllä meillä niin pelistä toiseen niin riittävästi paikkoja on. Miten sä muuten luonnehtisit noin valmennuksellisesti? Missä teidän pelin kehittämisen painopiste on tällä hetkellä? Mitä sä itse arvioisit tasosta? No kyllä, se varmaan siinä hyökkäyspelissä on totta kai, että kyllä meidän pitää siihen saada niin semmoinen löytää sitä semmoista tietynlaista. Ehkä mä nyt enemmän kuitenkin, että kyllä me luodaan niitä paikkaa, mutta että se semmoinen niin kuin oikeanlainen niin kuin rentous ja moodi ja ehkä sitten se on vaikea harjoitellakin nyt tässä meidän ottelutahdissa, että sen kauttakin on niin kuin vaikea hirveästi tehdä mitään muuta, että siinä niin kuin valmistaudutaan ja sitten palautellaan ja sitten taas valmistaudutaan, että kyllä se ehkä pitää sitten avata ne lukot jollain muulla tapaa, mutta totta kai siinä maaleja meidän pitää pystyä tekemään enemmän, että meillä on elämä vähän helpompaa. Te kasvatitte pelaajarosteria aika reippaasti tälle kaudelle. Ja nyt ollaan taas siinä tyypillisessä tilanteessa. Teillä on pieni otteluruuhka, europelit, Veikkausliigan ratkaisuhetket lähestyy. Vaikuttaako siltä, että teillä olisi nyt siltä osin parempi tilanne kuin esimerkiksi viime vuonna? No joo, mä en tietenkään itse ollut viime vuonna vielä mukana, mutta siis onhan meillä. Mutta meillä on ollut kaiken näköistä ihan mitä ihmeellistä. Tämä on ollut erikoinen kausi, mäkin aika monta kautta jalkapallossa on mukana, niin on, jos onkin, jos on koronaa ja on nyt jotain muuta flunssaa, melkein koko joukkueen käynyt läpi, kun oli tärkeimmät europelit ja ihmeellisiä vammoja on tullut matkan varrella. Mutta
Lähtökohtaisesti meillä on kyllä ihan riittävä, että pystytään pelaamaan niin kuin kahta turnausta ikään kuin. Että kyllä meillä pelaajia on ihan riittävästi. Että kyllä mä näen, että meillä on hyvät mahdollisuudet menestyä niin kuin molemmissa tavoitteissa, että päästään Euroopassa loppuvaiheeseen ja pelata loppuasti mestaruudesta. Että on seura tehnyt isoja satsauksia ja kyllä mun nähdäkseni meillä on hyvät valmiudet pärjätä molemmissa kisoissa. No ensi torstaina tulee Maribor kylään, voititte ensimmäisen osan 2-0. Siellä olisi nyt vähintäänkin konferenssiliigan lohkovaiheen paikka, eli näyttäisi olevan jo pikkuhiljaa Saleetissa. Mitä tuolta peliltä on lupa odottaa torstaina? No, eikö se ole joku kliseo, että se 2-0 on pahin johtaisema, mutta että ei ole semmoista ajatusta ollenkaan, että se olisi mitenkään saletti, mutta toki me niinku itsellemme niinku puoli tai tauolla ollaan niinku hyvässä asemassa, mutta se, että miten me tullaan siihen toiseen peliin, niin siinä me pitää kaikki me tehdä, että me ollaan valmiita. Ei se tosi kova joukko, menestynyt ollut paljon enemmän Euroopan lohkovaiheessa, niin mestareiden liigassa ja Euroopan liigassa kuin me. Että kova vastustaja, mutta me pelattiin aika nappipeli siellä. Nyt tulee erilainen peli. Heillä on ollut aika vaikea, että mä en tiedä, heillä on tänään iso peli siellä, derby. Siellä on nyt 4 tappio alla, että tietysti kovat paineet on sielläkin, mutta ei me nyt tiedetään se, mikä se vastustaja on. Viimeksi pystyttiin riisua heidän aseista ja me pelattiin sitten ehkä vähän erilaista jalkapalloa kuin tänään, että meillä ei ollut pallo niin paljon siellä tänään. Mutta meidän joukko pystytään pelaamaan eri tavoin ja heille varmaan jonkinlainen aika moni vastustaja, kun tuolta Keski-Euroopasta tulee, niin ne on aika huolissaan tuosta meidän kummimatosta, että se aiheuttaa heille myös ehkä lisätuskaa, mutta kova peli tulossa ja niin kuin sanoin, se on vasta puoliväli. Me ollaan sillä tehty itsellemme ne hyvät lähtöasetelmat, mutta mitään ei ole vielä niin kuin tietenkään voitettu, mutta innolla odotan siinä, että se on todella iso peli ja tulee nopeasti, ei tarvitse paljon miettiä, että mitä tässä puuhastelee välillä. Kiitoksia Toki ja onnea torstaille. Kiitos paljon. Hyvä.